Stradivarius-viulut on tosi kuumaa kamaa. Jos tommosen satoin vuosia sitten tehty viulu esimerkiksi hävittää tai vaikka hajottaa, niin siinä saa kyllä käydä aika pitkään isin kukkarolla. Rahat voi käyttää myös toisella tavalla. Stratovarius-basisti Jari Kainulainen on hankkinut itsellensä aikamoisen basson ja aivan järjettömän kalliin maastopyörän. Pyöräilykypärä käyttö on nykyään Suomessa pakollista, mutta basson soitos ei vielä ainakaan tarvitse käyttää kypärää. Tai kyllä siinä vois. Miettelyn matkaa, seuraava biisi on hieman nopeampi nimeltään Speed of Light! No niin, Rauma, nyt seuraa niin sanottu mikrofonitesti. Kun minä osoitan teitä tällä Shure-merkkisellä mikrofonilla, niin te huudatte niin lujaa, kun teistä lähtee ääntä tänään. Kokeillaan! Se oli sellainen, sanotaanko nyt tällainen kohtalainen suoritus, nimittäin huomenna me ollaan tuolla Kauhajoella Nummirokissa, joten teidän pitää huutaa lujempaa kuin Nummiro. Kokeillaan! Se oli jo aika hyvä. Vielä yksi kerta, meillä on vielä parit keikat tossa muun muassa naapurimaassa Ruotsissa. Niin huudetaanpas lujempaa kuin hurrit. All right!